Moro! Ainut tapa testata, mikä patruuna antaa hyvän osumakuvion haulikollasi, on koe ampua se omalla aseellasi. Aloitetaan. Leikkaa taulu irti rullasta. Asenna se telineeseen tai niittaa se esimerkiksi kuormalavaan. Jos sinulla on vaihtosupistimet, vaihda haluamasi supistin. Ammu testattava patruuna 35 metristä, mieluiten ampumapenkistä keskelle taulua. Jos sinulla ei ole penkkiä, voit ampua myös esimerkiksi keppituelta tai istualtaan. Ammu patruuna. Kirjoita tauluun aseen ja patruunan tiedot. Laske haulikkotauluun jokaisen sektorin reiät. Laske sisemmän ja ulomman kehän luvut yhteen. Etsi osumakuviosta halkaisijaltaan 12,5 senttimetrin ympyrän muotoiset kohdat, joissa ei ole yhtään haulia. Käytä apuna läpinäkyvästä muovista leikattua ympyrää ja piirrä aukkojen ääriviivat tauluun. Ääriviivat eivät saa leikata toisiaan tai 75 senttimetrin osumakuvioympyrää. Kirjaa aukkojen määrä tauluun. Analysoi osumakuvio Metsästäjäliiton haulilaskurilla. Syötä laskuriin tiedot taulumerkinnöistäsi. Patruunan lataus, haulien halkaisija, haulimateriaali, seuraavaksi syötä sisä- ja ulkokehän tiedot. Lopuksi kirjoita aukkojen määrä. Tuloksesta näet, että todellinen supistusaste on ollut 64%. Eli ase ampui puolisuppealla supistuksella lähes 3/4 suppean kuvion. Keskitihentymä oli 59%. Keskitihentymän tulee olla yli 50%. Jos näin ei ole, vaihda patruunaa. Osumakuviossa oli aukkoja 5 ja se on tavanomainen määrä. Patruuna toimi tässä aseessa tavanomaisesti, mutta ampui hieman käytettyä supistusastetta suppeamman kuvion. Ammu testattavaa patruunaa vähintään 3 kappaletta. Näin saat tietoa patruunan tasalaatuisuudesta. Jes, nyt löytyi hyvä patruuna ensi kauden jänisjahtiin.